ollaan täällä Kolmiosairaalan katolla, niin nähdään koko tämä Meilahden kampusalue aika mukavasti. Ja sehän on tietysti noin opetuksen kannalta ainakin hienoa, että on kaikki klinikat on yhdessä. Miltä se arkkiatrista tuntuu tämä ympäristö verrattuna Unionin kadun? No, on tämä todella erilainen. Siis siitä kun aloitin opiskelun 60, siitä on yli 60 vuotta ja silloin se tapahtui tuolla keskellä kaupunkia pienissä Unionin kadun yliopistosairaalassa, niin se maailma oli kyllä hyvin toisenlainen, mutta se oli kaikessa suhteessa toisenlainen. Mutta tähän ehkä sen voi sanoa, että tähän liittyy tähän alueeseen semmoinen henkilöhistoriallinen tekijä. Naisten klinikka, joka on tuossa vähän matkan päässä, mä oon asunut siellä pari vuotta. Aha, miten niin? No isä oli gynekologi ja siihen aikaan gynekologi tai lääkärit päivystivät siis jatkuvasti ja sen takia lääkärit asuivat siellä. Okay. Ja silloin naisten klinikkahan oli sodan aikana osittain sotilassairaalana, siellä ei tehtiin muuta. Mutta sillä tavalla sitä hengitti tätä sairaalan ilmaa ja ehkä siellä on ollut merkitystä uran valintojen tiedä. Miten se on sitten toinen asia, että kun tätä tilaa on niin paljon, tämä on kuitenkin aika levällään, niin miten näiden lääkäreiden tämmöinen niin kuin monitie- tai tieteen välinen yhteys, toimiiko se täällä vai onko kaikki lokeroitunut jonnekin? Se on kyllä hyvä kysymys ja kyllähän tämä lääketieteen kehitys on johtanut vähän tämmöiseen sirpaloitumiseen ja siiloutumiseen, mitä aina pelätään ja pelätään niin kuin kaikessa yhteiskunnallisessa elämässä ja jopa yritysmaailmassa, mutta kyllä tämmöistä jonkun verran on tapahtunut. Ennen tavattiin enemmän toinen toisiamme kyllä miittingeissä ja yhteisissä kokouksissa ja potilastapauksia pureksittiin yhdessä, mutta ehkä tempo on tullut kiivaammaksi, niin kuin tuossa jo mainitsit, niin aikaa siihen vähemmän ja sitten tämä on nyt meidän erikoistapaus, tämä meidän erikoistapaus ja semmoiset muistamme niitä semmoisia yhteisiä kahvipöydässäkin, kun oli joskus aikaa ja huolella mietittiin tunti yhden potilaan asioita, niin ehkä tällainen romantiikka on osin vähän häipynyt. No mitäs aiot sitten, kun valmistuminen on kohta jo lähellä? Joo, kyllä. Mä yritän saada väitöskirjaani nyt kasaan ja sitten syksyllä terveyskeskukseen aloittamaan sitä kunnon lääkärin työtä. Sitten siitä eteenpäin niin en osaa sanoa, että onko se sitten tutkimusalalla vai kliinisellä alalla, niin ehkä vähän molempia. Me voitaisiin suositella tuon arkkiatrin kanssa sisätautioppia. Niin joo, ja yleislääkärin työ on kaikkein jännittävintä. Niin. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mun nimi on Maija Brym, on vasta valmistuva lääkäri ja tässä on muitakin vanhempia kollegoita mukana. Valmiita lääkäriä ja ikivanhoja lääkäreitä yksi. Miten voitte tänään? Mä oon tätä sydämen takia täällä pallolaajennuksessa ja se on nyt ohi ja on tässä kotiutettavien listalla. Oliko ensimmäinen sairaalakeikka? Tämä oli jo toinen keikka, kyllä se on niin. 8 vuotta sitten oli samanlainen. Se oli tuolla vanhalla puolella vielä silloin ja sekin onnistui hyvin. No mites hoidon laatu 8 vuotta sitten ja tänä päivänä? No, tuo on nyt semmoinen, että kun ei sitä silleen voi verrata, kun tämä on ollut niin korkeatasoista koko ajan. Tämä on fantastista hoitoa ja sanotaanko niin, että sairaanhoitajat ja kaikki henkilökunta on niin hyvän tuulista ja hymyssä suin ja tekee hyvän olon tunteen. Miten nämä tilat on tuntunut, kun verrataan tuohon vanhaan sairaalaan? Tämä siellä on isommat huoneet ja enemmän potilaita huoneissa, mutta onko se parempi vai huonompi? Että on? Täällä on paljon rauhallisempi, niin. Täällä on paljon kivempi kuin valoisa ja avara ja kaikki, totta kai. Ette kaipaa niitä tuolta kavereita, jotka oli samassa huoneessa. No tietysti tavallaan, että oli niin hyviä keskustelua. Niin, sitä mä juuri. Miten sä olette opetuksessa ollut mukana? Tässä on opiskelija meillä. Onko käynyt opetusryhmiä ja miltä se on tuntunut olla siinä opetuksen kohteena? Olen käynyt ja sitten siinä on ihan niin kuin minun mielestäni semmoisia helppoja kysymyksiä, niin helppo vastata. Kivoin tapahtumia mietittävä, ei ollut mitään semmoista pingottuneisuutta. Silloin kun mä aloitin
ei kandina, vaan jo valmiina lääkärinä, niin kyllä lääkärillä, siis miehillä oli aina solmiot. Ja eikä voinut kuvitellakaan, että jumppakengissä tapahtuu. Siinä on tapahtunut suuri muutos, joka on varmasti toisaalta hyvin ja se tuo ehkä semmoisen vapaamman tunnelman, mutta ehkä siinä jotain menetetään. Ja sinuttelukulttuuri on yksi kyllä, niin, mikä tänä päivänä kyllä aika, mutta kyllä mekin tässä taisimme aloittaa ensin teitettelemällä, mutta kyllähän se on muuttunut aika tavalla. On ja minusta se onkin hyvä asia, että ei ole semmoista, vaikka arvostusta on kuinka paljon, niin kuitenkaan sitten ei tarvitse olla kipsiä käsimmästä. Niin, ja kyllä yleensä jotenkin tuntuu hyvältä, että ainakin nuori ihminen vanhemmalta potilaalta kysyy lupaa, tai kysyy, että saako sinutella. Mutta eihän silloin sinuteltu lääkärit keskenään, no lääkärit, mutta ylilääkärit ja apulaislääkärit, ei ne keskusteli sinutelleet. Ja hoitajien kanssakin kesti aika kauan ennen kuin ruvettiin sinuttelemaan. Niin varmaan. Että kyllä se on muuttunut aika lailla. Hei, täällä on Timo. Terve, terve. Olet terve. Kierrolle menossa vai? Juu, tässä käytetään tätä modernia teknologiaa. Joo, se on minulle aika tuntematon asia. Mielenkiintoinen kysymys tietysti on se, että minkä verran tämä kaikki tämä tietoteknologia vie enemmän aikaa nyt lääkäriltä. Kyllähän se nyt varmasti enemmän sitä hyötyä tuottaa. Kyllä. Mutta toisaalta onhan se tietysti vähän, kun aamulla tulemme töihin, niin ensimmäiseksi mä aukastan koneen ja katsotaan, mitä on tapahtunut. Aina vanhaan, kun tultiin, niin ehkä ihan ensityksi mentiin katsomaan sitä osastoa, että mitä tänne kuuluu. Mm. Että hyvät ja pahat, mutta... Kyllä, mutta mä vaan aina Biomedicumin kansliassa, niin mä vaan tämän osaston. Mä katson tämän osaston tästä. No toki onhan tämä nyt tietysti, lisännythän tämä tietysti on lääketieteen tasoa ja näin on. Mutta jos haluaa hakea jotain tämmöisiä muutoksia, niin ehkä jotain tämmöisestä romantiikasta se on vienyt pois. Nykyään opiskelijat luultavasti on myös, he ovat niin kuin alttiimpia ja helpompia ottamaan vastaan kritiikkiä ja niin kuin kokee, että se on nyt tällaista, että haluankin siitä kuulla. Että ehkä jo meidän aikana voi olla, että se oli vähän niin kuin se on penseetä. Että. Olisiko ne niin myöskin, että ne opettajat oli aika karskeja siinä. Ei totta, siis se oli se semmoinen, ne oli aika lailla autoritatiivisia ja ne ei taas, opettajat ei kestänyt ollenkaan kritiikkiä ja sen takia siinä oli vähän semmoinen kireä tunnelma. Eikä tenteistäkään kyllä ollut semmoista palautetta niin kuin tänä päivänä, että on mallivastaukset ja keskustelutilaisuudet, että eihän silloin ennen ollut mitään tämmöistä olemassa. Mä kun aloitin opiskelun, niin silloin kannettiin vielä painavia kirjoja, oli Anatomian atlas ja Anatomian kirja ja sitten muitakin kirjoja, mutta nykyään opiskelijat saa tällaisia tablettitietokoneita. Tämä ei ole nyt ihan samanmallinen, mitä nämä uudet opiskelijat tulee saamaan, mutta täältä löytyy esimerkiksi Anatomian atlas, näin. Sitten pystyy suurentamaan ja pienentämään. Ja sitten tänne saa myös esimerkiksi Duodecimin kirjat, pääsee aika kätevästi katsomaan, että tämä nyt ei paina ihan hirveästi. Tekisipä sanoa tuohon kyynikkona, että tieto lisää tuskaa. Tässä siis seisomme ja koko Helsinki on tässä meidän ympärillämme. Ja minä lastenlääkärinä hyvin mielelläni kerron omasta sairaalastani lasten klinikasta. Helsinkihän sai ensimmäisen lastensairaalansa 1893 ja sitten 6 vuotta myöhemmin tuli ensimmäinen oikea kunnon sairaala 35 potilaspaikan mukana Tehtaankadulle ja siellä oltiin niin pitkään, että sitten sodan jälkeen 1946 sitten rakennettiin tuo lasten klinikka. Sen suunnittelivat Uno Ylväri ja Erkki Linnasalmi. Silloin erittäin modernit arkkitehdit ja toteuttivat sen aivan ennennäkemättömällä tavalla tuon projektinsa niin, että rakennettiin kaari ja siihen kaariin pantiin hallinto ja röntgen ja sitten pieni laboratorio ja sitten siitä lähtee sitten siipiä ja niissä siivissä ovat sitten ne lasten huoneet. Mutta uusi lastensairaala olisi nyt sitten uusi ja uljas vai? Se on ehdottoman tarpeen, olen sitä mieltä.
pahaa, vaan pelkään, että se voi tulla liian pieni jo alkuunsa ja se paikkakaan ei ole optimaalinen, mutta tärkeintä on, että se tulee. Ja pian. Kiinnostaisiko lasten taudit erikoisalana tänä päivänä? Miten se kiinnostaa nuoria medisiinareita? Se tuntui liian lyhyeltä se kurssi, että olisi voinut vähän enemmän olla tai nähdä niitä lapsia, mutta kyllä se minua kiinnostaa siinä mielessä, että äitini on lastenlääkäri ja olen sitä aina, tai siis päässyt kuulemaan aika paljon niistä pikkusista keskusista, mitä tämä äiti tätä hoitaa. Maijan äiti oli mulla aikanaan apulaislääkärinä tuossa talossa ja aivan loistava oli jo silloin. Mä olen ollut ylpön oppilas ja niillä kursseilla oppi yhden asian, joka olisi kaikkein sellainen ydinasia, että miten erotetaan terve ja sairas lapsi toisistaan. Niillä eväillä lähdettiin kuntaan ja se oli tosi tärkeä tieto. Minäkin ehdin tutustua arvoylpöön. Monta kertaa keskustelin asiasta. Risto puolestaan on opettanut minua ja silloin opin, että endokrinologia on kyllä sellainen sisätautien kunkku. Mutta onko se nyt vähän liioiteltua sanoa, että kyllähän opettaja oppii oppilailtaan yhtä paljon kuin oppilas opettaja. Niin, toivotaan. No, mun pitää kysyä, että oppiiko. En minä tiedä. No niin, me ollaan nyt tultu Kiruisen sairaalan pyhimpään, eli leikkaussaliin. Tällä hetkellä talo on täynnä vatsa-alueen kirurgiaa ja leuka-alueen kirurgiaa ja tämän tyyppistä. Ja myös sisätautipuolta, reumaa ja munuaistautia. Ja joillekin on tuttu tämä niin sanottu kirran henki, ja se tarkoittaa hyvin paljon sitä, että tämä on pieni talo, aika pieni talo. Ne kaikki tuntevat toisensa. Jos ei tunne toisensa, niin tietää ainakin, mitä tuo henkilö tuolla tekee täällä. Mutta niinhän se on niin, että taloja on hyvin erilaisia, erikokoisia, mutta se henki on sitten se, joka ratkaisee, että onko se hyvä vai huono talo. Minun äitini on ollut täällä 20-luvulla sairaanhoitajana ja isälläsi oli lääkärinä. Ja äiti, silloin hän oli tämän Sofi Mannerheimin vapaaherrattaren opissa, niin. Ja sanoi, että silloin täällä oli kuri, mutta täällä oli hyvä ollut. Aivan. Oliko se niin, että se ensimmäinen leikkaussali oli tuolla, missä on nyt luentosali? Se oli ensimmäinen leikkaussali, joo, ja kun valot oli vähän heikossa siihen aikaan, oli katto, ei ollut katto, vaan siellä oli ikkuna. Että valoa tuli hyvin paljon sieltä ylhäältä. Kyllä, sitten oli kaasulamput siihen aikaan. Nämä pitkät käytävät on siis eristyskäytäviä, eikö se niin ole? Ne on nimenomaan eristyskäytäviä, joo. Silloin kun tiedettiin, että vuodeosastolla oli jotain, joka ei ollut niin hyväksi. Potilaat piti saada leikkauksen jälkeen, niin ihmiset piti saada nopeasti kotiin. Ja nämä pitkät käytävät niin pitivät nämä pahat asiat vuodeosastolla, joka ilmassa kuulemma oli. Ja silloin oli oma nimike, se oli miasma leijui siellä. Joo, joo. Ja nyt nämä on 100 metriä pitkät käytävät ja ne on erinomaista kävelyharjoituksen niin ihmisille leikkauksen jälkeen joskus seuraavan päivänä. Sitten kun pystyy kävelemään päästä päähän, niin voi kävellä myös kotiin. Ja varmaan omapäiset professoritkin pysyy vähän kauempana toimintaan. Saattaa olla jo, kyllä. Minkälaisia odotuksia sulla on tältä uudelta polvelta, jota mä edustan? Mä luulen, että uusi sukupolvi, joka on nousemassa, niin on paljon tämmöinen helpompi muuttaa tai tehdä muutoksia, jotka paljon myönteisempiä. Sairaalassa helposti niin kuin uraudutaan semmoisiin vanhoihin tapoihin ja tehdään sillä samalla tavalla ja sitten se muutosvastarinta voi olla sitten aikamoinen ja muuttaa omia käytäntöjään. Joo, mä toivon ainakin omalta puoleltani, että olisi myös
valmis vastaanottamaan kritiikkiäkin välillä, että sen käytäntöjä voisi tai pitäisi myös muuttaa, että ei sitä niin kuin voi lääkäreiltäkään sitä kaikkea oppia, että kyllä hoitajat on siinä tärkeitä siinä potilaan ymmärtämisessä ja näin kokonaishoidossa. Se on varmaan sellainen alue, jota ei ole tarpeeksi hyödynnetty, että yhteistyö on niin kuin se paras mahdollinen. Molemmilla on annettava toinen toisillensa. Vi har det där, den stora äran kan man säga idag, faktiskt att vi har med här en människa som ett levande bevis på hur det ofta går efter en transplantation. Man klarar sig rätt bra, man klarar sig länge och man kan börja göra nya saker i sitt liv. Vi har... Jag kommer väl säga att livskvaliteten ökar enormt. Ofta är det så att, som du vet, att leverfunktionen, då den är nedsatt så blir man ganska dålig. Och jag hade väl kanske inte så många veckor kvar att leva och verkligen fick ett nytt liv. Och jag har mått riktigt bra och jag är nöjd med allting som jag fick härifrån. Och sen har jag ju kunnat göra saker som jag drömde om. Det som... Ja, ta och berätta om det. Jag kommer ihåg faktiskt. Ja, du hade en dröm som... Hur länge sedan är det nu? Det är så länge sedan. Vad är det, 16-17 år sedan? Ja, 16-17 år sedan transplantationen. Så... No, det var ju, då hade jag ny energi och så skulle man börja jobba med. Jobba förstås med bolaget och det gick ganska hyggligt och sen med fotbollen. Det är ingen större hemlighet att Inter Åbo är min klubb. Och vi vann finska mästerskap och några silvermedaljer och har spelat i Eurocuper. Och det är någonting som är ganska stora saker i fotboll i varje fall. Och det som alla strävar efter. No, hur ofta tänker du på din lever nu för tiden? Är det så att du, no, det var säkert så i början att du funderade hela tiden på att du hade kanske levern? Nej, jag har inte tänkt på det sättet, utan jag har snarare varit ganska noggrann med medicinering och förstås. Försöker man ju vara lite hälsosammare än kanske sådana som inte har varit råkat ut för samma problem. Men inte tänker jag nu så mycket. Nu är ju förstås aktsam. Första året så får man ju vara också fysiskt aktsam. Att man får inte överanstränga sig eller lyfta tunga saker och allt sånt där. Men senare har det nog blivit mycket normalt liv, skulle jag säga. No, men det är jätteroligt att höra att det har gått så bra. Det tycker jag också. Då du sitter du på fotbollsläktaren och varje match som inte är spelad? Jo, inte åker jag till Rovaniemi mer. Inte mer, men i början. Jo, det gjorde jag nog också efter transplantationen. Nu var jag på varje match under de första 5 åren. Men nu har jag blivit lite lat på senare år. Men hemmamatcherna är alla. Om jag inte har något annat viktigt att göra. Men det har jag sällan. Lääkäri niin kuin pitää tai hoitohenkilökunta yleensä pitää huolta siitä, että sitä ei unohda, että miksi nämä tilat on rakennettu, että se on niin kuin se potilaan hoito, joka on se ydinasia siinä. Se on vähän klisee, että potilaita vartenhan sairaan olla, mutta sehän on niin ja se pitää tiedostaa kanssa ja jokaisen lääkärin, jokaisen hoitajan ja myös muut, jotka on täällä töissä. Ihminen, joka tulee tänne leikkausta varten, pelkää joka tapauksessa, jokainen ihminen.
pelko. Ja meidän pitää muistaa suhtautua heihin, ei ainoastaan tiedon välittämisen suhteen, vaan myöskin heidän ajatuksia niihin vastata ja erinäisiin pelkotiloihin. Kuinka paljon tässä opetuksessa puhutaan toivosta, joka on ihan semmoinen olennainen asia tässä potilaan ja lääkärin suhteessa ja potilaan elämässä se, että annetaan toivoa, niin puhutaanko semmoisista asioista? Siitä puhutaan, että miten kerrotaan potilaalle, jos toivoa ei tavallaan enää ole. Helppohan se on tavallaan kertoa, että me voidaan tehdä jotain, mutta sitten siinä vaiheessa, kun ei voi enää, ei ole enää hoitokeinoja, niin ehkä se on se, mihin me ollaan opetuksessa keskitytty. Ja eihän se mikään helppo asia tietenkään ole. Että... Niin kuin sinä nimenomaan olet aina korostanut, että toivoahan ei voi koskaan niin kuin menettää eikä pidäkään menettyä. Jos se ei ole parantavaa hoitoa olemassa selvästi, niin silloin pitää tehdä sanoa se myöskin ja keskustella muista asioista, miten hän voi elää siedettävästi kuitenkin. Siinäpä se lääkärin taito on, että hän osaa ylläpitää toivoa ja toivon kipinää, vaikka siis nyt sitten tiedetään sen lopputulos, mutta että potilaalle täytyy jäädä kuitenkin joku semmoinen oljenkorsi, jonka kanssa hän jatkaa elää. Ja ainahan on jotain toivoa. Hei Virpi. No niin, sä olit varannut tämän ajan noiden rannevaivojen vuoksi. Joo. Ja silloin syksyllä me niitä tutkittiinkin jonkun verran ja oli epäilyä niistä rannekanavan oireista. Ja nyt sitten ilmeisesti oli jotain tuntemuksia sulla edelleenkin. Joo, kyllä on puutumista ja kehelmöintiä. Joo. Tavarat putoille käsistä välillä ja kaikkea tämmöistä. Just, joo. Mulla on tosiaan, niin kuin tuossa sisään tullessa kuulit, että mulla on tässä lääketieteen opiskelija, joka on just valmistumassa lääkäriksi ja aloittaa sitten itse terveyskeskustyön kesällä. Ja sopiiko, että mä vähän kerron sun taustaa hänelle ja sitten mielellään vähän sit keskustellaan muutenkin. Niin tosiaankin, mä tunnen Virpi ja hänen perheensä nyt 7 vuoden ajalta, mitä mä oon täällä Veikkolassa ollut. Ja me ollaan tavattu erilaisten, sulla on ollut tukiliikuntaelinoireita ja sitten sulla on ollut vähän niitä rytmihäiriöitä ja sitten on välillä pohdittu tätä sun työkykyisyyttä ja näillä tiimoilla ollaan sitten tavattu ja sen lisäksi sulla on 5 lasta, joista nyt sitten 2 vielä asuu kotona, kouluikäiset pojat, 3 isompaa tyttöä on jo muuttanut pois, mutta mä oon kaikkia niitä Virpin lapsiakin hoitanut, että meillä on sillä tavalla pitkä ja aika tiivis hoitosuhde sitten ollut. Joo, no miltä se tuntuu, kun nyt on ollut tällainen pitkäaikainen suhde terveyskeskukseen tai lääkäreihin? Kyllä, siis todella paljon. Se on niin tärkeää, että on se oma lääkäri, joka tietää kaikki tämän sairaushistorian ja hänelle voi sitten puhua ja ihan silleen on se luottamus ihan erilainen kuin sitten tällaisiin usein vaihtuviin lääkäreihin. Ja tosiaan, ettei tarvitse kaikille aina kertoa sitten alusta asti niitä vaivoja, että se on todella tärkeää, kyllä. Ja se on kyllä toisinkin päin tärkeää sillä tavalla, että lääkärin työn kannalta niin se ilman muuta lisää mielekkyyttä, että on tutut potilaat, pitkä hoitosuhde ja just sillä tavalla, kun tuntee tavallaan koko perheen, niin on sitten jotakin asioita semmoisia, mitä saattaa sitten vähän niin kuin yhdistelläkin mielessään, että olisiko sulla Virpi jotain, mitä sä osaisit sanoa niin kuin nuorelle, just valmistuvalle lääkärille, että semmoisia eväitä työhön. Joo, no se mikä mulla ainakin heti on tullut ensimmäisenä mieleen, kun mä ajattelin sitä tällaista, niin potilaan kuunteleminen on kyllä tärkeää. Et mä olin pitkään aika sairas ja lääkäri vain kohautteli mulle olkapäitä ja kun mä kerroin mun oireita ja mä sairastan fibromyalgiaa ja se ei silloin 7-8 vuotta sitten ollut oikein tunnettu sairaus täällä vielä. Ja
Mulla oli valtavan paljon kaiken näköisiä oireita, mä olin todella kipeä. Mä ihan oikeasti luulin, että mä sairastan jotain syöpää ja mä kuolin kohta. Ja mä olin paniikissa pienten lasten äitinä siellä, että mitä tapahtuu. Ja lääkäri vaan, että no, sä olet suurperheen äiti, että meni kävelemään tunneksi, niin kyllä se helpottaa. Ja sitten mä kävelin tunnin ja sitten mä makasin 2 päivää sohvalla kauhean kipeänä. Ja mä ajattelin, että ei tämä ei totta, ja mitä mulle tapahtuu. Mutta sitten Johanna tuli onneksi. Monta kertaa siitä kiittänyt, että sain tämän Johannan lääkäriksi, niin heti tehtiin diagnoosia sitten ja alettiin hoitamaan. Ja, eli se, nimenomaan se kuunteleminen. Ja vaikka ne tuntuu ne oireet oudolta ja kaikkea, niin kuitenkin siltikin kuuntelee, että ei se nyt välttämättä se potilas ihan tyhmä ole. Että sen mä sanoisin tärkeämpänä, että niin kuin ottaa ihan tosissaan, mitä potilas sanoo. Kyllä. Ja tietysti se, no kaikilla on just se semmoinen, just se, että ei ole kauhean se kiireen tuntu. Että silloin jos tuntuu, että lääkäri on kauhean kiireen näin, niin sitten tuntuu, että siitäkin vähän hermostuu ja sitten osa kertoo kertomatta tai näin. Että. Mä oon siis syksyllä menossa terveyskeskukseen töihin Helsinkiin, niin haluaisitko Johanna kertoa vähän tästä terveyskeskuslääkärin työstä? Kun koulun penkiltä tulee, niin monet on ollut hämmentyneitä siinä, että harvalla terveyskeskuspotilaalla ne oireet on ihan suoraan jostain oppikirjasta. Mm-hmm. Eli joskus nuoret kollegat on tullut vähän tuskastuneena kertomaan just sitä, että kun ne on niin laidasta laitaan tavallaan ne oireet, että siinä täytyy oppia sitten tavallaan poimimaan se, että mikä tässä on oleellista. Ja tietysti niin, että kuuntelee sitä potilasta. Ja tärkeää on myöskin, että vaikka itse ei pitäisi jotain asiaa oleellisena, niin jos se tuntuu potilaalle niin kuin tärkeältä ja hän on huolissaan, niin... No mikä on sun kokemus tällaisesta lääkärien työstä? No mä oon ollut siis tosiaan 60 vuotta sitten suurin piirtein. On ollut lyhyitä aikoja, tai silloinhan ei ollut terveyskeskuksia, ne oli kunnanlääkäreitä ja usein oli niin, että se, ja molemmat paikat, missä mä olin, niin ne oli sen kunnanlääkärin koteja, jossa oli sitten yksi huone, siellä oli sitten tämmöinen vastaanottotila. Ja hämmentyneenä hän sinne meni ja hämmentyneenä sieltä läksi, mutta se oli äärettömän jännää ja työtä. Siellä tosiaan tunsi tekevänsä hyödyllistä työtä ja totta kai se sillä tavalla oli helpompaa silloin, kun oli niin vähän välineitä, oli niin vähän hoitomenetelmiä, että se oli hyvin semmoista primitiivistä se työ, mutta... Eikö se vaikeuta sitä, että se on vähän välineitä? No, mutta jotenkin ihmiset sairasti erilaisia tauteja. Mä oon jossakin vaiheessa ajatellut itse, että kun terveyskeskuksista ollaan niin montaa mieltä, että jos mä teen mun työn sillä tavalla, että mä itse arvostan sitä, niin se näkyy. Mm. Ja silloin mun potilaatkin arvostaa sitä ja mä koen, että kyllä mä oon saanut niin kuin ihan riittävää arvostusta osakseni. Ja tosiaan se, että pitää itsensä ajan tasalla. Mä oon aina määrän välein sitten niin kuin keksinyt jotakin lisäkoulutusta itselleni. Okay. Mutta se ydin on tietysti ihan sama, olipa missä tahansa, se juuri se semmoinen hyvän etsiminen ja vahingon välttäminen ja toisen auttaminen. Ja eihän ne lääkärin taidot mihinkään ole hävinnyt. Nyt on vaan tullut niin paljon enemmän tietoa ja tosiaan välineitä. Ja se onkin lääkärin suuri vaikeus, että valita niistä hoitomenetelmistä, joita on monta, minkä niistä valitsee ja miten sitten potilaan kanssa pystyy sopimaan siitä, että otetaan tämä näin. Mutta jos ei ole kiinnostunut ihmisestä, niin sitten on väärällä alalla. Kyllä se täytyy olla se kiinnostus. Ja se kutsumus tulee varmaan siitä, että tietysti kuulostaa vähän juhlallisesti, että usko, että hyvä on olemassa ja että voi omalla toimillaan sen hyvän tuottaa toiselle. Ne on ne lähtökohdat. Ja ne ei ole moneen tuhanteen vuoteen mikään vuotta. Niin. Ja aina ei voi parantaa, mutta aina voi mun mielestä vähän lievittää sitä. Se on hyvin tärkeää. Sehän on oikeastaan aika jännä, että tulee harvoin ajatelleeksi, että oikeastaan mitään pitkäaikaa kansantautia ei pystytty kokonaan parantamaan, mutta yhä enemmän ja enemmän voidaan niitä oireita hoitaa ja ihmiset tulevat toimeen. Thank you.
Kun Veikko äsken puhuit psykodynamiikasta, mitä se tarkoittaa? No se on oikeastaan se olennainen osa psykiatriaa, jossa oikeastaan kuvataan sitä, että ihmisen mieli on jatkuvasti erilaisten voimakenttien alainen. Siis, että ihmisen mieli on mikä, että se on joku staattinen, vaan koko ajan mieli liikkuu. Ja psykodynamiikka on juuri sen miettimistä, mitkä voimat vaikuttaa ihmisen sen hetkiseen kokemukseen, tunteeseen ja käyttäytymiseen. Osataanko siihen nyt kyllä siihen vaikuttaa? Varmaan lääkkeellä, mutta osataanko muuten vaikuttaa kovin paljon? No, psykoterapia on se, joka on se ykkösvaihtoehto. Mut jos sä tämän psykodynamiikan siirrät siis tämmöiseen tavalliseen somaattiseen toimintaan, lääkärin toimintaan, joo, niin mitä se siellä on? Eikö se ole enemmän vaan, että se ihminen tai se lääkäri on kiinnostunut siitä ihmisestä ja on utelias ja yrittää keksiä, että miksi se käyttäytyy noin ja mikä hän sen mieltä nyt painaa, niin eikö se ole tätä näin? No se on sitä, se on suurin piirtein, mutta siinä se koko hienous on. Et kun sun tulee potilas, niin sä aina joudut ajattelemaan, että tämä on ainutlaatuinen ihminen. No onko tällainen ajatus niin kuin ihmistä tai ihmisen kokonaisvaltaisesta ymmärtämisestä sun mielestä kärsinyt nykyajan medisiinassa tai psykiatriassa? Tai esimerkiksi jos terveyskeskuslääkäri kohtaa potilaan, niin hänellä on 20 minuuttia korkeinta aikaa puhua hänen kanssaan, että onko se sun mielestä riittävää vai pitäisikö siinä olla enemmän aikaa niin kuin tällaiseen kokonaisvaltaiseen ymmärtämiseen? Jos vertaa omiin kunnanlääkärikokemuksiin, niin kyllähän mulle riitti se 20 minuuttia, mutta mähän tunsin. Sä tunsit. Mä oon ollut joskus 50-luvulla kunnanlääkärin VT:nä, niin se kunnanlääkäri, silloin se oli ainoa terveyssisar oli kyllä siinä, mutta kaikkein paras kumppani oli taksi. Koska taksi tunsi kaikki ihmiset ja tiesi, että missä on minkälaisia, kuka on köyhä ja kuka on varakas ja miten missäkin on. Ja se oli ihan suuremmoisen suuri apu, paljon suurempi kuin joku professori. Mutta tämä kaikki edellytti huomattavan pitkään jatkunutta yhteistyötä sen yhteisön kanssa, jota nykyisin yhä harvemmin tapaa. Niitä vieläkin on, mutta aika vähän. Niin, ja se tekee tietysti tämän erikoislääkärin työn hyvin erilaiseksi sillä tavalla, että kun ihminen irrotetaan siitä kulttuurisesta ympäristöstä, niin se on semmoinen artefakti, jota ei oikeastaan olekaan, niin silloin on mahdollista hoitaa vain sitä tautia ja se taas ei kokonaisuuden kannalta ole hyvä asia. Mutta kun on sisätautilääkäri, niin eikö nykyisin ole juuri se, että tällaista yleismedisiinaria, yleissisätautilääkäriyttä ei juuri enää tapaa? Ei, koska se koska sisätautioppikin, joka on laaja, niin koko ajan kapenee sitten erilaisille, on sydänlääkäreitä, on sitä ja on tätä ja kukaan ei hallitse sitä kokonaisuutta ja tästä tulee tietysti suuri ongelma pienemmissä yksiköissä, koska ei siellä ole töitä tämmöisille erikoislääkäreille ja jonkun täytyy päivystää ja se on tosi suuri ongelma, että samalla kun erikoistuminen on ollut suuri siunaus tämän taudin hoitamiseksi, niin sitten siitä maksetaan tämmöinen lasku ja se on semmoinen, jota näin nyt poliitikot yrittää ratkaista, niin, että miten tämä kokonaishoito järjestetään. Eikö pitäisi palata niin kuin tiettyyn rajaan saakka siihen? No sitä on yritetty, mutta siellä on sitten niitä eturistiriitoja olemassa. Se myytti, että psykiatrit on jotenkin erilaisia kuin muut lääkärit. Sehän voit sanoa, että nyt kiertänyt nähnyt erilaisia klinikoita, että onko ne erilaisia? Vähän enemmän pohdiskelevia ehkä. Niin, ehkä, ja mä sanon, että se on kyllä siis se rikkaus, josta ei anneta periksi. Mä oon aina psykiatriassa ollut se, että tämä on ala, jossa saa ajatella. Ja, eli kun se on niin kuin, ei ollut epäkohtainen, mutta se, että kun sä olet, niin jotta sä pystyt auttaa potilasta, niin sun täytyy olla todella ajatella. Jos sanon joku sana, joka on tietysti kuuluu tähän historiaan, että siis nämä professorit, jotka oli niin monella tavalla kulttuurisesti kehittyneitä,
Se on kai semmoinen perinne, joka on ollut, joka kuuluu tietyllä tavalla tähän. Siis ihmisen mielen ymmärtäminen, niin se, siis sä et saa oppikirjoista sitä. Sä saat taiteen kautta hyvin paljon. Siis jotain tunnelmaa kuvaa musiikki paljon paremmin kuin jotkut sanat. Ja mulla on ihan itsellekin henkilökohtaisia kokemuksia, että ei pysty niin kuin sit tunnelmaa saavuttamaan muulla tavalla. Tai sitten aikanaan niin narsismi, kun on kauhean suosittu ja luetaan narsismi on sitä ja narsismi on tätä. Sitten kun lukee Ibsenin Per Gyntin, niin siellä on loistava. Siellä se on. Siis kaikki teoria on Ibsenin välittämä. Sanokaapa erityisesti nyt arkeologilla on niin kuin pisin perspektiivi tässä lääketieteessä. Onko nykyisin keskiverto, mä en puhu mistään harvinaisuuksista, mutta keskiverto potilaalla, onko hänen nyt turvallisempaa mennä lääkäriin kuin 30-luvulla, 40-luvulla, 50-luvulla? On. Se on ihan totta, että mitä monimutkaisemmaksi lääketiede käy, miten vanhimpia ihmiset ovat, potilaat ovat ja mitä enemmän vaikeampia toimenpiteitä tehdään, niin näitä tämmöiset riskit koko ajan kasvaa. Että sillä tavalla tämmöistä lääketiede on samalla tuonut tämmöisiä turvattomuusriskejä. Mutta jos ajatellaan noin, ei, jätetään tämä pois, niin otetaan nyt vaikka diabeteksen niin, hoito, niin kyllähän se nyt on ihan kokonaan niin, toisenlainen. Niin. Tai reuman hoito tai sydäntaurauksien hoito. Tai... Mutta toisaalta siis se vanha kunnanlääkäri, varmaan joka osittain romantisoitu käsitys, niin heillä oli monta semmoista taitoa, jota meillä enää ei ole. Eli siis tämä tutkimisen taito, minusta se on niin kuin jäänyt selkeästi jälkeen siitä, mitä se aikanaan oli. Yksi asia, mikä tässä romantisoidussa kunnanlääkäristatuksessa myös kannattaa muistaa, että siihen vanhaan hyvään aikaan, mitä se sitten onkaan, niin potilas sai myös kuolla. Nykyisin tilanne on se, että viimeiseen saakka, joskus ihan minusta aika käsittämättömin syyn, pidetään sitä elämää yllä, niin sanottua elämää yllä, joka ei ole niin kuin kenellekään minun mielestäni hyväksi. Ei potilaalle, ei vanhemmille, ei omaisille, ei... Kyllä ei. Tässä on aika paljon parantunut. Onko? On. Kyllä potilaalla on oikeus kuolla, ei sitä kyllä. Mä en tiedä, kuinka paljon teillä opetetaan tätä kuolinhoitoa ja kuolemaan kohtaamista se on, koska se on aika tärkeä, siis keskeisen tärkeä asia. Aika vähän itse asiassa, että syöpätautien kurssilla kyllä. Ja sittenhän meillä on tämmöisiä, mitä sanotaan, kasvaminen lääkäriksi Joo. opintoja, jossa keskustellaan näistä asioista, mutta ei, sitä on vaikea opettaa mun mielestä. Se ehkä kokemuksella vastaa. No mä oon joskus ehdottanut, onko mä ihan väärässä, että siis jokaisen lääkäriksi opiskelevan pitäisi olla tietty aika tämmöisessä saattohoitokodissa, niin että se todella sitten näkisi sen kuoleman, sen tapahtuman ja miten niihin kuolevaan ihmiseen suhtaudutaan. Me vierailtiin myös termokodissa itse asiassa, mutta ei me siellä potilaita oikeastaan nähty, että se oli enemmän sitä, puhuttiin palliatiivisesta hoidosta ja näin. Mutta juuri se kohtaaminen, niin. Se on kyllä kova paikka kenelle tahansa. Ja siis sä oot varmasti oikein, ei sitä voi opettaa. Siis se täytyy kohdata ja sen kautta oppia. Mutta eikö niin, että kuolema on osa elämää? Elämä alkaa joskus ja se päättyy joskus. Ja miksi meidän niin kun, erityisesti lääkärien pitäisi miettää se, että kaikilla on aikansa. Kukkanen kuolee, ihminen poistuu. Kaikella on aikansa ja miksi me emme tätä iso kirjan sanaa voi oppia? No, ensinnäkin, että lääkäri nyt on elämän asialla eikä kuoleman tekijä. Näin varmasti, mutta onhan hän elämän asialla, jossa hän loppuun piinattua ihmen rääkkää. Nykyisin annetaan, siis ongelma, vaikka ei ole niin, mä nyt en ole kuolinhoitoa harrastamassa, mutta usein kai se on niin, että omaiset on se ehkä se ongelmallisin asia. Näin varmaan on. Koska näin omaisilla on. Usein on vähän näin. Huono omatunto, että kyllä. Vanhaat kyllä. Mummia on vähän huonosti kyllä. hoidettu, niin sitten he haluavat, että nyt tehdään kaikki hänen puolestaan. Ja mutta, myös luuloja. Siitä, että voidaan tehdä enemmän niin, kuin osataan tehdä. Myöskin se. Kyllä. Että kyllä mä kuvittelisin, että siinä suhteessa on kyllä hurjan paljon edistetty. Juuri tämä
palliatiivisen hoidon kehittäminen, siis tämän oiremukaisen kehittäminen. Mm. Siinä Suomi on ollut tämmöinen todella edelläkävijä. Toivottavasti. En ole ihan varma asiasta, mutta toivottavasti olen väärässä. Niin mä luulen, että olet väärässä. Kerrankin. No, saatiin kiinni niin. Kerran. Komea päivä. Sireenit kukkivat ja kielot. Ja sulla on nyt siis 6 vuoden oppimisen matka takana. Kyllä. Ja hetken kuluttua suuri hetki. Mm-hmm. Mikä on nyt siis tunnelma? No pikkasen haikea kuitenkin, että kun jättää ison osan elämästään kuitenkin. Opiskelu on ollut elämästä, niin no, tärkein osa nyt näiden viimeisten 6 vuoden aikana. Ja, vähän epätodellinen olo, että onko se nyt sitten tässä. Ja no mitä sä kuvittelet, että kun edessä tämä työ on, niin mikä siellä tulisi olemaan semmoinen pahin juttu, jonka kanssa joutuu painimaan? Kun tulee sellainen tunne, että ei voi auttaa ihmistä. Mä en tiedä, onko sulla siihen vastausta. No ei mulla ole muuta vastausta, mutta kun se aina voi auttaa. Mm. Ja se on tietysti hurjan tärkeää, että aina on siis myötäelämiä, osaa niin kuin eläytyä sen ihmisen kohtaloon tai asemaan, kuunnella häntä. Ja aina sitten lääkärin pitäisi löytää joku semmoinen toivon hippu, minkä hänelle voi antaa. Ja kyllä niitä sitten on, mutta se vaatii tietysti hurjan paljon kokemusta, mutta ennen kaikkea se vaatii sitä, että on tosiaan luottaa itsensä, että uskaltaa sanoa ja yrittää ymmärtää sen ihmisen niin kuin kokonaisena ja koko sitä hänen elämää ja perehtyä siihen. No onko sulla mitään viimeisiä ohjeita nyt minulle, kun nyt valmistuin ja lähden maailmaan? Että jos säilyttää tämmöisen tosiaan uteliaisuuden ja kyseenalaistamisen kyvyn, niin silloin joka ikinen tapaus on kiintoisa ja joka päivä antoisa. Sitä mä pitäisin hurjan tärkeänä. Ja sitten tosiaan, että täytyy kaiken keinoin olla rohkea, että uskaltaa tehdä päätöksiä. Mm. Ja siinä päivystäjän rooli on hyvä. Siinä oppii nopeasti tekemään päätöksiä. Että musta siis yhtäkkiä lääkärin pitää olla nöyrä kaiken tieteen ja tiedon edessä, mutta rohkea tekemään päätöksiä. Mm. Nöyrä ja rohkea, siinä on 2 elämän ohjetta. Mutta kyllähän se tietysti on niin, että lääkärin ammatti on, se on siis unelma-ammatti, vaikka se on niin raskas ammatti, mutta kun kuvittelee, että siis omalla työllään voi joka ikinen päivä auttaa toista ja käyttää siihen sitä ammattitaitoa, niin onhan se nyt ihan suuremmoista. Kyllä. Ja sitä on sanottukin moneen kertaan, että ei lääkärin työ ole mikään ammatti, vaan se on tämmöinen moraalinen kannanotto hyvän puolesta pahaa vastaan. Mm. Ja siihen tulee se, että sitä kai se tämä kutsumus kai on. Ja sulla, kun mä oon seurannut nyt sua tässä näin, niin musta tuntuu, että sulla on siis loistavat mahdollisuudet tulla hyväksi lääkäriksi. Sulla on tämmöinen katseessa semmoinen kutsumuksen katse. Kiitos. Helsingin yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan puolesta toivotan kaikki tervetulleeksi tähän keväiseen publiikkitilaisuuteen. Tämä päivä tuntuu varmaan monesta meistä aika epätodelliselta. Shakespearein eräässä näytelmässä äiti sanoo pojalleen, joka on lähdössä pois kotoa Ranskan kuninkaan palvelukseen: rakasta kaikkia, luota joihinkin, älä vahingoita ketään. Meidän tulevat haasteemme on nyt ehkä vähän erilaisia kuin 1600-luvun Ranskan kuninkaanlinnassa, mutta eiköhän tässä ole nykypäivän lääkärillekin ihan hyvä elämän ohje. Tack, kiitos ja oikein hyvää kesää kaikille.
Syntyminen on ihme, elämä lahja ja kuolema pakko. Kaikki suuria salaisuuksia, niiden keskellä parantajalla on aitio paikka. Parantaminen on paremmaksi tekemistä ja parantuminen paremmaksi tulemista. Tästä elämänmittaisesta tehtävästä kukaan ei pääse helpolla. Mikään hyvä ei tule ilman kilvoittelua. Edessäni on nyt kiehtova matka parantajan polulla terveyden maisemassa. Siellä on onnistumisen riemua ja oppimisen iloa, kokemuksen kasvattamaa varmuutta ja auttamisen antamaa hyvää mieltä. Olkaa ylpeät saavutuksistanne, iloitkaa työstänne ja opetelkaa tuntemaan jaksamisen rajat. Niitä ei pidä ylittää. Eläkää täyttä elämää, mutta niin kuin on ollut tapana sanoa, olkaa ihmisiksi.